Tästä tiedolla johtamisen ansainta logiikka, ja tiedän, että osa on tämän mallin joskus jossain muussa yhteydessä nähnyt. Eli lähdetään liikkeelle. Meillä on tuonne noin kahteen saakka aikaa, ja olisi tarkoitus käydä tällainen arvonluontipyörä tässä samalla läpi. Mulla on ihan lyhyesti mukana, että miksi tällaista tiedolla johtamista tässä alkuun, ja siitä on varmasti teillä ollut aikaisemminkin puhetta. Tänään teillä oli työpajassa erityisesti tämä markkinatuntemus, mutta katsotaan vähän, että miten se markkinatuntemus sitten vaikuttaa tuotteisiin, asiakkaisiin, kanaviin ja sinne ennakointiin, hinnoittelumalleihin ja sitten sellainen yleinen arvonluonti siinä. Ja jos hiukan odotuksia tässä vajaalle tunnille asetan, niin voin luvata, että valmista ei tule tänään, ja muutonkin niin tämä tiedolla johtaminen kaiken kaikkiaan on sellaista organisaatiokohtaista, yrityskohtaista tekemistä. Eli tässä käydään tällaisia elementtejä läpi, mikä siihen vaikuttaa, ja jokainen voi sitten pohtia omasta lähtökohdastaan, että koskeeko se juuri teitä, tai sitten onko teillä asia kunnossa, tai olisiko siinä jotain parannettavaa. Mutta tosiaan niin käydään vähän yleisesti näitä asioita läpi. Tosiaan sinne chattiin mielellään ottaisin, että kuka olette, mistä tulette, ja sitten tällainen kysymys, että paras matkailukokemus, niin katsotaan, otetaan sieltä mahdollisesti poimintoja matkan varrella, että usein tästä on tullut yhtäläisyyksiä tähän materiaalin sisältöön. Ja sitten myös odotuksia tälle iltapäivälle, niin mä vähän vilkulen niitä tuossa samalla sivusilmällä ja katson, että tulee kohdistettu myös sitten esimerkkejä mahdollisesti teidän odotuksiin, jos sellaisia sieltä nousee esille. Mutta tosiaan nimi, yritys, lyhyesti paras matkailukokemus ja sitten mitä odotat iltapäivältä, niin ne asiat, jos laitatte chattiin, niin olisi hienoa. Tosiaan mä olen Hanna Lack, nykyisin vedän omaa yritystä HMMH Consulting. Tausta itselläni on tiedolla johtamisen ja erityisesti tuottojohtamisen parissa, johon ryhdyin tuossa vuonna 2001. Ja aloitin silloin urani Hotel Campin tuottojohtajana syyskuun 11. jälkeen, eli aikamoisen markkinamuutoksen jälkeen. Sieltä matka vei tuonne Tukholmaan, Tukholman Sheratonin, joka on tuplasti suurempi hotelli, tuplasti enemmän kokoustilaa, ja toki markkinakin oli suurempi. Ja sinne mä osun tietysti sitten sen IT-boomin ja IT-crashin jälkeiseen markkinatilanteeseen. Sieltä siirryin tuonne Euroopan, Afrikan ja Lähi-idän pääkonttorin Brysseliin ja Lontooseen, ja siellä sitten vastuulla oli loppuvaiheessa niin lähes 300 yksikön hotellit, ravintolat, kokoustilat, niin tuottojohtamisen kehityksestä vastaaminen. Ja Suomen markkinoilla olen toiminut tuolta vuodesta 2009 saakka oman yrityksen nimissä, ja paluumuuttajana asun Turussa, eli täältä Turusta terveisiä tänäänkin, niin vuodesta 2011. Ja asiakkaina on ollut ihan mikroyrityksiä, ihan pieniä yksityisiä yrityksiä aina tuonne pohjoismaisiin ketjutoimijoihin saakka ja kaikkia sieltä väliltä. Mutta tiedolla johtaminen tosiaan sisältää sen tiedon polun sieltä ihan yksittäisestä datapisteestä. Hyödynnetään digitaalisuutta, analysoidaan sitä tietoa ja sitten sinne toimenpiteiden suunnitteluun, päätöksentekoon, jalkauttamiseen ja erityisesti tuonne sitten myös sen strategian seurantaan. Mut miksi tällaista tiedolla johtamista tehdään, ja erityisesti tämän ansaintalogiikan tavoitteena, niin on tällainen, päästään sieltä mutusta mätiin, eli ei musta tuntuu, vaan mä tiedän puolelle, ja se parantaa sitä päätöksenteon laatua, saadaan aikaan parempaa tulosta ja kilpailukykyä. Täällä oli sen verran aluetoimijoita, että varmasti tämä Suomen matkailustrategia on tuttu. Ja Visit Finlandin strategiassahan on ihan erikseen tuolla kilpailukyvyn alla tiedolla johtaminen omana tavoitteena ja tässä näin toimenpiteenä seuraaville vuosille. Tämä löytyy tämä uusittu strategia TEMin sivulta ja sitten toki Visit Finlandin sivulta myös, mutta ei käydä sitä tänään sen tarkemmin läpi, mutta toin vain esille, että tämä johtaa aina sinne Suomen matkailustrategian saakka. Sitten voitte pohtia, että kun johdetaan tiedolla, yksi tärkeimmistä elementeistä on se, että millä aikavälillä seurataan. Seurataanko tuntikohtaista tietoa, päiväkohtaista tietoa, viikoittain, kuukausittain tai vuositason tietoa. Ja tässä tulee organisaation tavoitteet esille. Jos ollaan siellä matkailuyrityksessä, niin sanoisin, että vähintään sen päivätason seuranta olisi ihan minimi, mutta ravintolapuolella myös suositeltavaa, että seurataan ihan tuntitasolla.
Ja tähän toki vaikuttaa, puhutaan hiukan markkinoista hetken päästä, niin miten se markkinan dynaamisuus sitten myös vaikuttaa siihen. Kaiken kaikkiaan tämä malli, mitä mä usein hyödynnän tässä, on että miten päästään siihen tiedolla johtamiseen, on se, että tuo data on siellä pohjalla. Sen täytyy ensinnäkin olla hyvälaatuista ja luotettavaa dataa. Useissa tuollaisissa yrityskohtaisissa projekteissa käy niin, että pyydetään, että tullaan tekemään tiettyä asiaa, mutta sitten kun lähdetään vähän katsomaan niihin järjestelmiin ja siihen tietoon, mitä siellä on käytettävissä, niin siellä on usein datat vähän sikin sokin. Ja aloitetaan sillä, että puhdistetaan se data, organisoidaan se, ryhmitellään se siten, että sieltä saadaan järkeviä analyysejä, josta me saadaan parempaa informaatiota. Sitten tätä informaatiota yhdistämällä saadaan parempaa tietämystä. Ja kun siihen lisätään, onko se sitten intuitio vai sellainen kokemus alasta ja kokemus markkinoista ja muusta, niin päästään tuonne viisauden tasolle. Ja sieltä kun lähdetään tällaisella tietopohjalla tekemään niitä toimenpiteitä, kartoittamaan vaihtoehtoja, niin päästään tiedolla johtamisen pariin. Mutta mikään tästä ei onnistu ihan pelkän datan pohjalla, vaan siellä on hyvin tärkeää myös, että miten se koko organisaatio on luotu, minkälaisia prosesseja siellä on. Ja nyt mä puhun hyvin yleisillä tasoilla, eli voi olla sitten kyseessä ihan perheyritys, kahden hengen yritys tai yritysvetoinen yritys tai sitten tosiaan suurempi organisaatio, jossa on monta kymmentä työntekijää. Mutta kaikissa tapauksissa niin tietyt prosessit on siellä hyvä miettiä. Ja mitä suurempi organisaatio, sitä tärkeämpi on, että ne on myös kirjattu ylös ja kaikki ymmärtää, miten se koko organisaatio toimii. Digitalisaatio, eli minkälaisia järjestelmiä käytetään. Ja toki yrityksen koko vaikuttaa tähänkin, eli minkä kokoisia laiteinvestointeja tehdään tai tällaisia järjestelmäinvestointeja. Mutta viime kädessä Excel tai ruutuvihkokin jopa on parempi kuin ei mitään, mikään seuranta. Ja sidosryhmät, eli valitaan myös yhteistyökumppanit, jotka mahdollisesti, ja muistetaan keskustella niiden yhteistyökumppaneiden kanssa, jotka sitten myös voivat tuottaa sellaista lisätietoa ja lisäarvoa siihen koko palvelupolkuun ja siihen tuotteen ja palvelun tuottamispolkuun. Sidosryhmissä erityisesti oma henkilöstö myös, ja sitten toki ne asiakkaat. Mut otetaan tuosta datasta vielä vähän uudelleen, eli data on aika monenlaista. Se voi olla ulkoista dataa, sisäistä dataa, sitä yrityksen omaa tietoa. Voi olla avointa dataa, ja tässä ehkä nyt hyvänä tietona olette varmaan huomanneetkin, niin tällaista matkailun avointa dataa, muun muassa Visit Finland, tilastokeskus ja sitten myös alueorganisaatiot pyrkivät pääsemään tai tuomaan enemmän tällaista avointa dataa yritysten käyttöön, joka sitten auttaa siinä kilpailukyvyn luomisessa. Mutta muistetaan, että on kuitenkin yritystoiminnasta kyse, ja meillä on kilpailulainsäädäntö, eli kaikkia tietoa, vaikka olisi niin kuin mielekästä tai mielenkiintoista saada avoimeksi dataksi, ei ole syytä jakaa, eli osataan huolehtia siitä, että ne yrityksen luottamukselliset tiedot pysyvät edelleen luottamuksellisena. Ja tosiaan erittäin tärkeää on se, että se on laadukasta se data, mitä käytetään, verrattuna siihen, että on heikkolaatuista dataa. Tiedolla johtaminen, mä sanon usein, että se tarkoittaa kaikkia, ja sitten saman aikaan se ei tarkoita mitään. Eli kun puhutaan tiedolla johtamisesta, niin on hyvä määritellä ja hahmottaa se, että mitä nyt ollaan johtamassa. Halutaanko johtaa tiedolla henkilöstöä, tulosta, taloutta, myyntiä ja markkinointia, asiakkuuksia, tuote- ja palvelukehitystä, elämyksellisyyttä ja tarinaa, turvallisuutta, strategiaa, prosessia, teknologiaa. Eli kaikkia näitä on hyvä johtaa tiedolla, mutta myös sitten vähän aina tarkentaa sitä termiä, että mitä sillä erityisesti tarkoitetaan missäkin vaiheessa. Tuottojohtamisessa pyritään hinnoittelun avulla hallitsemaan kapasiteettia ja kysyntää, ja olette varmasti kuulleet tämän aikaisemmin moneen kertaan, eli siinä tavoitteena on myydä oikeita tuotteita ja palveluita oikeille asiakkaille, oikeaan aikaan, oikeaan hintaan ja oikeita kanavia pitkin. Kuulostaa sinänsähän yksinkertaiselta, mutta sit mikäli sitä ei tehdä tiedolla johtaen, niin usein jätetään niin sanotusti rahaa pöydälle. Eli jää ne mahdollisuudet hyödyntämättä, myydään liian edullisesti,
tai sitten myydään liian kalliilla ja kysyntä käy silloin naapurin ovesta sisään, joka on saanut hinnan kohtaamaan asiakkaan odotukset paremmin. Tämä malli, mikä tässä on, niin on yhdistämällä näistä markkinoinnin perus 4 P:stä ja muista lähteistä, niin on luonut tällaisen, kaivannut siihen sellaisen dataviidakkoon ja Excel-tiedosto ja järjestelmäanalytiikka, business intelligence-järjestelmien tarjoamaan sellaisen datan ja graafiin vähän hahmotusta, että mitä siellä oikein sitten olisi hyvä seurata. Ja tämä on tällainen tiedolla johtamisen arvonluontimalli, ja siellä tietysti ytimessä tämä ansaintalogiikka. Mutta ei luoda pelkästään siellä sitä voittoa ja tulosta sinne omistajille, vaan erityisesti tämän avulla voidaan myös luoda arvoa asiakkaille ja henkilökunnalle. Ja asiakkaalle toki se, että se palvelu kaikki on kohdistettu ja tulee se asiakaspolku mahdollisimman sujuvaksi, onnistuu hyödyntämällä tätä mallia. Mutta myös henkilökunnan työskentelytapoja voidaan parantaa, kun käydään systemaattisesti joka ikinen osa-alue läpi. Mikä siihen auttaa myös, on tällainen ketterä ja oppiva organisaatio, eli ollaan valmiita muuttumaan. On sellainen, vaikka niin kuin jatkuva muutos ei aina ole hyvästä, mutta myös sellainen valmius reagoida niihin muutoksiin ja ketteryys siinä kohdassa, niin se on ehdottomasti hyödyksi, kun johdetaan tiedolla. Jotta se tehostuu se tekeminen kaiken kaikkiaan, tehdään järkeviä teknologisia ja digitaalisia ratkaisuja ja vielä henkilöstön osalta, että on oikeat henkilöt siellä oikeilla paikoilla. Kun tulee uutta henkilöstöä, ne perehdytetään, koulutetaan huolellisesti ja myös heidän jatkuvasta kehittämisestä huolehditaan. Ja sitten erityisesti vielä niin valitaan oikeat kumppanit. Tämä ei ole mikään staattinen tämä tiedolla johtaminen, eli nyt mennään läpi tuosta markkinoista lähtien, mutta sitten jatkuvassa jokapäiväisessä elämässä tämä pyörii jatkuvasti ympäri, ja sitten kun joku näistä palloista heilahtelee, siellä on jotakin muutoksia, niin se usein vetää sieltä useamman pallon mukanaan, ja nyt voitte pohtia niitä yhteyksiä sitten tässä, kun käydään läpi, eli miten esimerkiksi joku muutos markkinoilla saattaa heilauttaa kanavia, saattaa heilauttaa se ennakointia ja ennustetta, hinnoittelua, asiakaskäyttäytymistä tai asiakasmuutoksia, tai sitten tuoda signaaleja sinne tuotekehityksen puolelle. Tosiaan lähtökohtaisesti pitää tietää, missä toimitaan. Ja nyt tässä on viimeiset pari vuotta ollut niin paljon uutisista matkailua koskettavia markkinauutisia, niin ei jäädä näihin kiinni sen enempää, mutta aina hyvä huomioida, että miten ne maailmantapahtumat vaikuttaa omaan yritykseen, omaan alueeseen ja sitten myös, että miten ne oman alueen tapahtumat ja muutokset myös vaikuttaa siihen oman yrityksen toimintaan. Teillä onkin työpajassa nimenomaan tästä näin lisää, mutta tietoa löytyy esimerkiksi tuolta World Travel Organizationin sivulta, TEMin sivulta, Visit Finlandista ja sitten jokaisen alueorganisaation sivulta eri muodoissa. Tilastokeskus on ihan hyvä lähde. TAKin erityisesti visitoripalvelu sekä sitten heidän tutkimukset. Jollakin on käytössä Benchmarking Alliance, vähän tarkempi päiväseuranta. Yleisesti uutiset, tulosraportit, yrityksen sisäiset tulosraportit, Suomen Pankin tiedot, tapahtumat ja kokoukset, sosiaalinen media. Eli näitä tietolähteitä on erittäin paljon, mistä tätä markkinatietoa saadaan. Tässä sanapilvessä on sanoja, jotka oli esillä alkuvuodesta 2020. Siihen on nyt lisätty tämä Ukraina, mutta jos katsotte hetken niitä sanoja, niin huomaatte, että siellä muutamat sanat ovat vähän häipyneet, toiset on vahvistuneet, toiset on välillä käyneet vähän vähemmillä otsikoilla ja nyt jälleen kerran voimistuneet. Esimerkiksi Brexitistä ei nykyisin enää pahemmin puhuta, se oli ja meni ja sen vaikutukset toki ovat siellä, mutta eivät yhtä voimakkaasti. Koronaviruskin alkaa nyt vähän himmenemään tästä näin, mutta toki oli silloin alkuvuodesta 2020 vähän voimakkaammin esillä. Mutta tosiaan sen silmällä pitäminen, miten nämä vaikuttaa jokaisen organisaation toimintaan. Jos otetaan vähän markkinatilannetta täältä Suomesta, niin tai no, tässäkin nyt toki vaikuttaa ihan Euroopan tasollakin sähkön hinnat, inflaatio, työllisyystilanne ja miten jälleen kerran, miten
nämä vaikuttaa siihen oman yrityksen ja organisaation toimintaan. VTO:n sivulta otin esille tällaisen, on tehty tammikuussa 2020 kysely, milloin matkailu palautuu. Silloin asiantuntijat arvioivat, että enimmäkseen tuolla 2024. Nyt kun se tehtiin sama kysely syyskuussa, huomaatte, että siellä on hieman eroa, eli luottamus siihen, että se palautuu 2024, ei ole enää niin suuri, ja on siirrytty sinne, että se jatkuu tuonne 2025 puolelle. Mutta samaan aikaan on vähän alueellisia eroja, eli täällä näkyy Lähi-Itä ja Eurooppa, jotka ovat palautuneet parhaiten, Amerikka ja Afrikka vasta 65% tasolla, ja sitten Aasian alue on vielä noin kovin palautumattomassa tilassa. Ja tämä oli verrattuna tammikuusta heinäkuuhun 2022 verrattuna siihen 2019 tilanteeseen. Ja täällä tosiaan on silloin vielä ajateltu, että kansainvälinen matkailu palautuu viimeistään 2024, mutta nyt tosiaan on hiukan siirtynyt mielipiteet tuonne 2025 suuntaan. Tätä tietoa toki löytyy muun muassa sieltä Visit Finlandin strategiasta. Ja täällä on ajateltu, että pandemia edeltävälle tasolle päästään vuonna 2024. Mutta yksi, mikä on ihan selvää kaikissa näissä aineistoissa, on se, että matkailu palautuu, se kasvaa. Ja tosiaan ollaan siellä kasvun polulla, missä oltiin silloin ennen pandemiaakin. Ja sen takia on erittäin tärkeää, että pidetään kilpailukyvystä huolta, sillä se kilpailu kansainvälisesti on nyt aika raadollista. Kaikki lähtee samasta tilanteesta ja kasvutavoitteet on korkealla. Edustan itse myös tätä Benchmarking Alliance-palvelua, niin kuin moni tietää. Siellä nyt kun seurattiin tai katsotaan myytyjä hotellihuoneita meidän osallistujan osalta, nähdään, että matkailu on niin sanotusti palautunut jo tuossa noin kesästä saakka. Eli myytyjä huoneita on ollut enemmän kuin vastaavalla ajankohtana 2019 heinäkuusta eteenpäin. Mutta mikä ei ole palautunut, on liikematkustus, tai ainakin voidaan tehdä sellainen johtopäätelmä siitä, että keskellä maanantaista torstaihin ollaan vielä perässä siitä 2019 tasosta. Siihen toki vaikuttaa, että meillä oli hyvin hiljainen tämä alkuvuosi täällä näin. Siinä on myös markkinakohtaisia eroja, eli pääkaupunkiseutu ja Vantaa eivät ole ihan siellä syyskuussa 2019 tasossa, mutta monet muut kohteet ylittivät jopa niin kuin 20% ja korkeimmillakin prosenteilla sen 2019 tason. Markkinatilanteessa huomioidaan myös saavutettavuus, pääsevätkö matkailijat perille. Tästä on lähinnä tietoa lentoliikenteen osalta. Yksittäisillä toimijoilla toki tarkatkin tilastot siitä, miten paljon liikutaan linja-autolla tai junilla. Laivaliikenteestä myös saadaan näihin meidän risteilykaupunkeihin, niin saadaan tietoa niistä matkailijoista. Ja riippuu, mistä kohteessa ollaan, onko veneilijät ehkä mahdollinen ryhmä tai asiakasryhmä siellä. Eli jälleen kerran yrityskohtaisesti on merkityksellistä ymmärtää, että miten asiakkaat tulevat perille. Tilastokeskuksen tiedosta näkee, tässä on oikealla puolella touko-elokuun 2018, jolloin myös vapaa-ajan ja työmatkustus tehtiin enimmäkseen autoilla, johtuen toki kun lähdetään kaupunkien ulkopuolelle, niin ei oikein ole muita vaihtoehtoja, perille ei pääse ilman autoa, joko omaa tai sitten vuokra-autoa. Tammi-huhtikuussa 2021, eli pandemian aikana, tämä omalla autolla liikkuminen oli kasvanut huomattavasti. Junaliikenne, bussiliikenne olivat silloin huomattavasti alemmalla tasolla kuin ennen pandemiaa, ja lentoliikenne oli tuohon aikaan lähes täysin pysähdyksissä. Mutta tästäkin monta keskustelua kestävyyden osalta, että miten päästään sieltä autoliikenteestä ja autoilun vähentämiseen, kun ei yksinkertaisesti matkailupalveluiden ääreen pääse ilman autoa. Toinen markkinatilanteeseen vaikuttava asia on ymmärtää, mikä on se alueen oma tarjonta, omien vastaavien palveluiden tarjonta ja muiden tukevien palveluiden tarjonta. Ja toki tässä riippuu, millä alalla toimitaan. Majoitustiedot löytyy yleisesti ottaen kaikkein parhaiten eri alustoilta ja muun muassa Googlesta tai Bookingista.
Ja sitten toki ravintoloilla on omat alustansa, ohjelmapalveluilla, matkailun muilla palveluilla on myös on omia alustoja, mutta ei välttämättä yhtä kattavia kuin nämä hotelli- ja majoituspuolen alustat. Tarjonnan lisäksi tärkeää on ymmärtää, mikä on se alueen kysyntä. Tässä on Varsinais-Suomen ja Turun alueen kysyntämalli. Tämä on otettu viime vuodelta, eli 2021, jossa toi heinäkuu näyttää erityisen korkealta, ja pandemia kesänä 2021, niin tulos oli aivan huima, yli kaikkien aikojen ennätyksen. Mutta sitten kysymys on, että onko tämä hyvä tulos? Mitä vaikutuksia on sillä, että siellä on yksi tällainen mahtikuukaus, ja sitten on näitä alemman kysynnän kuukausia. Tämä on hyvin vastaavan näköinen monella muulla alueella, mutta ehkä se korkean kysynnän kuukausi vähän siellä vaihtelee. Mutta sitten seuraava kysymys on se, että se oli erittäin erinomainen tulos, mutta oliko sitten täyttä? Päiväkohtaisessa seurannassa benchmarking-alaisin puolella nähdään, että ei siitä huolimatta, että oli näin paljon kysyntää, niin majoitusliikkeet eivät täyttyneet ääriään myöten, eli ei oltu 100% joka ikinen päivä. Tietyt päivät oli erittäin korkealla käyttöasteella, mutta ei ihan joka ikinen. Mut kertauksena, eli tämä markkina-alueen merkitys sille yhdelle yksittäiselle toimipisteelle, millä markkina-alueella sijaitaan, miten se vaikuttaa sen yksittäisen toimipisteen palveluihin, minkälaisia vaihtoehtoisia palveluita siellä on ja minkälaisia asiakkaita on, niin nämä vaikutukset on hyvin erilaisia näille eritasoisille yrityksille. Ja vaikka annettaisiin täsmälleen samat tiedot kaikille käytettäväksi, niin vaikuttaa myös se organisaation henkilöstön osaaminen sekä sitten, miten annetaan sen tiedon vaikuttaa siihen päätöksentekoon, ja silloin vastaukset ja tällaiset toimenpiteet on hyvin erilaisia joka ikisellä yrityksellä. Katsotaan nopeasti vähän, minkälaisia tietoja tähän tuotteeseen liittyy ja miten sieltä päästään sinne arvonluontiin. Varmaan tutun näköisiä kuvia Visit Finlandin markkinoinnista, hyvin houkuttelevia kuvia meidän tuotteista ja palveluista. Mutta yksi, mikä on hyvä jokaisen yrityksen tehdä, on käydä se oman matkailijan, oman asiakkaan asiakaspolku ja asiakaskokemus läpi ihan sieltä huomiosta saakka. Ja vielä huomioida se ostajapersona. Tämä kuva on hieman pienenä tässä, mutta silläkin on suuri merkitys, onko kyseessä B2B-asiakas tai sitten kuluttaja-asiakas. Onko se kotimainen asiakas vai onko se kansainvälinen asiakas? Eli mitkä ovat ne kanavat, joista se asiakas löytää tiedon? Mikä on se ostopolku siellä? Mitä tietoa, mitä kanavia käytetään ennen palvelua? Miten liikutaan sinne paikan päälle? Ja sitten mitä tapahtuu siellä palvelun aikana? Kun se palvelukokemus on ohi, mikä on asiakkaan polku sen jälkeen? Onko siellä jonkunnäköistä jälkimarkkinointia vai jätetäänkö se siihen, että asiakas sulkee oven perässään ja lähdetään tavoittelemaan jälleen uusia asiakkaita? Huomio toki vaikuttaa USP, toivottavasti teille tuttu, Unique Selling Point. Eli mikä on sellainen, joka erottaa erottautumistekijä teidän yritykselle? Ja jos se ei ole selvä, niin on hyvä miettiä, että mikä se on, ja tehdä vähän töitä sen eteen. Visit Finland on määritellyt yleiset Suomen matkailun USP:t, erottautumistekijät, ja sen lisäksi kaikille suuralueille on tehty omansa. Monella alueella on sen lisäksi kirkastettu sitä alueen näitä erottautumistekijöitä, ja sitten yrityksen tasolla niin on hyvä katsoa, että mikä niistä sopii siihen teidän tarjoamaan palveluun, ja sitä kautta kiinnittyä sitten näihin teemoihin, jolloin se omakin näkyvyys kasvaa siellä asiakkaan huomiokanavissa. Mä heitän teille kysymyksen, että mitä me myydään meidän matkailussa? Tai jos otetaan esimerkki, mitä myydään ravintolassa? Nopeimmat ehtii laittaa sinne chattiin kommentteja. Mitä myydään ravintolassa? Mä vähän avitan täällä. Siellä tietysti myydään ruokaa. Hyvä. Sieltä se tulikin. Ruokaa, juomaa, palvelua, tunnelmaa. Ne on kaikki erittäin tärkeitä. Mutta vielä tärkeämpi ansaintalogin kannalta on se, että ymmärretään, että meillä on kapasiteettia
eli asiakaspaikkoja ja aikaa. Ja nämä tosiaan tulee yleensä ensimmäisenä mieleen, että siellä on se maukas ruokatunnelma, juoma, palvelu, ja ilman niitä meillä ei ole sitä tuotetta, meillä ei ole sitä, mikä houkuttelee sen asiakkaan sinne paikalle. Mutta sitten samaan aikaan pitää pohtia sitä, että meillä on rajattu määrä kapasiteettia, ja se pitäisi saada kiertämään mahdollisimman hyvin. Majoitusliikkeellä hiukan yksinkertaisempi, ja siellä on vakiintunut yöpyminen tai myyty huone, mutta siinäkin on toimijoita, jotka lähtee tavoittelemaan jopa tuntihinnoittelua siten, että ei tarvitse olla kaikkien kello 18-12 siellä, vaan että olisi muitakin vaihtoehtoja, ja niitä on kokeiltu vuosikymmenien ajan, mutta ihan sellaista toimivaa uutta mallia ei ole tullut, eikä ehkä asiakkaatkaan ole kaivanneet sitä. Jälleen kerran riippuu, minkälaisella markkina-alueella toimitaan, minkälainen on konsepti, onko tarvetta sille, että saadaan asiakkaita kiertämään mahdollisimman paljon, vai saadaanko parempi tunnelma siellä ravintolassa, että annetaan asiakkaiden viipyä pidempään, jos ei ole niitä uusia asiakkaita kovasti tulossa. Mutta on ehkä sellainen mentaalinen ajatus, että sen ruoan tunnelman, sen asiakkaan kokemuksen ja kokeman palvelun lisäksi niin pohdittaisiin sieltä, että miten paljon se tuottaa se asiakaskapasiteetti siellä. Tässä esimerkki tuollaisesta majoituspuolesta, eli meillä on tietysti sitten tähän liittyy tuotteisiin hinnoittelu, on ehkä määritelty listahinnat, ja kun pohditaan, että kannattaako tehdä kampanjahintaa, joka mahdollisesti houkuttelisi tiettyyn kysynnän aikaan asiakasryhmiä, niin tässä yksinkertaisessa esimerkissä kampanjahinnalla 120 euroa jää vielä 28 euroa tänne tulosriville, jos vaihtoehtona on se, että se mökki jää tyhjäksi, jolloin sieltä menee joka tapauksessa ne kiinteät kulut. Ja tästä päästään siihen, että jos teillä on siellä lisäpalveluita tarjolla, on aina parempi, että siellä on mitä enemmän on asiakkaita, jotka voivat sitten käyttää niitä lisäpalveluita, kunhan se on sitten se hinta laskettu niin, että se on tuottava. Eli sieltä jää jotakin muutakin kuin ilo siitä, että saadaan pyöritettyä palvelua. Ja siitä johdannaisena palvelurakenteen ansaintalogiikka, eli jokaiselle tuotteelle tuotekohtainen tuloslaskelma, ja sitten se siihen työkaluksi rinnalle, kun tehdään hinnoittelua ja pohditaan myyntikatelaskelmia. Joissakin tilanteissa on tarpeen tehdä tulosremonttia, käydä ostopalvelut, kaikki ostosopimukset läpi. Riippuen toimialasta, siellä on ehkä hävikinhallinnan tarvetta, reseptiikan tarkastelua, nyt erityisesti kun kaikki hinnat ovat nousseet ja erityisesti ruoan hinta nousee, energian hinta nousee, eli onko vielä mitä voidaan tehdä energiatehokkuuden eteen. Ja aina miettiä sitä, että mikä on se päätuote ja mitä muita lisämyynnin mahdollisuuksia on, kun se asiakas saadaan ovesta sisään. Yleisesti se, että ymmärretään se konseptin ja tuotteiden kehittäminen, sille on valittu asiakkaat ja ymmärretään niiden asiakkaiden odotukset ja heidän maksukykyyn. Olen listannut tähän myös Visit Finlandin kansainvälistymiskriteerit, eli jos mennään sinne kansainvälisen puolen toimintaan, niin silloin tuotteistuksessa on huomioitava muun muassa laatu, palvelu, kestävyys, turvallisuus, kapasiteetti ja verkostot, saavutettavuus, saatavuus ja ostettavuus sekä sitten tällainen autenttisuus ja vetovoimaisuus. Ja mun mielestä siellä jossain mainittiinkin näistä parhaista matkailukokemuksissa, oli just mainittu, että ulkomaillakin pienet paikalliset perheravintolat on se, jotka on tällaisia autenttisia, ja ne on meillä yhtä lailla kuin tänne matkustavilla kansainvälisillä asiakkailla, niin niitä helmiä siellä ja niitä parhaita kokemuksia. Ja sitten vielä liiketoiminnan tavoitteellisuus. Mä käyn näistä muutaman vähän tarkemmin esimerkkinä läpi. Visit Finlandilla on nyt tällä hetkellä käytössä My Reputation Monitor, joka kerää yli 40 julkiselta asiakaspalautealustalta näitä palautteita, sekä numerisia että sitten näitä kirjallisia arvioita, sanallisia arvioita, jotka on AI:n avulla tehty tällaiseksi tunnemittariksi, sentiment-numeroksi. Siellä mainittiin kansainvälistymiskriteereissä laatu ja palvelu. Täällä oikealla puolella on laatu. Se on tällä hetkellä sille reilulle 750 yritykselle, jotka tähän on valittu mukaan, 8.1 koko Suomessa. Mutta sitten sentiment rating on 7.8. Eli laadussa on ehkä parannettavaa, jos me katsotaan, että palvelu puolestaan, joka on tässä vasemmalla puolella,
palvelun numerinen arvio on 8,7 ja siellä taas tunnepuole, eli se kirjallinen analyysiarvio on 9,3. Eli palvelutaso koetaan Suomessa erinomaiseksi tällä hetkellä ja tässä tulee aina vastaan se asiakaskäyttäytyminen, eli hyvästä palvelusta myös kirjoitetaan puolasti. Ja myös siitä, että jos se kokemus ei olekaan vastannut sitä odotusta, niin silloin se näkyy nimenomaan tässä value-arviossa. Kestävyys, tästä on niin monta vuotta puhuttu, että tämä on varmasti kaikille selvää, että se on ehdottoman tärkeää. Se on sellainen, jos ei nyt ihan vielä, niin varmasti tulevaisuudessa sellainen tulevaisuuden wifi, eli se pitää olla joka paikassa kunnossa. Ja näitä tutkimuksia on alettu tekemään, että ovatko asiakkaat maksamaan enemmän tällaisista vastuullisista palveluista. Näistäkin on hiukan muutoksia, mutta kaiken kaikkiaan niin kuluttajat ovat siirtymässä vastuullisimpiin valintoihin, vaikka se tahtotila on tällä hetkellä vielä korkeampi kuin sitten se varsinainen ostopäätös ja ostojen teko. Sustainable Travel Finland-merkin alta löytyy Visit Finlandin sivulta vielä tarkemmin tietoa, eli nämä toki huomioitava sitten, kun lähdetään tuotetta kehittämään. Sieltä löytyy ensinnäkin matkailutoimijoiden yhteiset periaatteet ja sen lisäksi nämä tarkemmat kriteerit kestävän kehitykseen, eli ekologinen, sosiokulttuurinen ja taloudellinen kestävyys. Ja tosiaan tänään ei ole mahdollista käydä niitä yksityiskohtaisesti läpi. Kansainvälistymiskriteereistä turvallisuus myös huomioidaan ja turvallisuuteen toki liittyy myös sellainen nyt varsinkin pandemian jälkeen hyvinkin tiedostettu ehkä terveysturvallisuus ja siihen puhtaus, joka myös näkyy näissä arvioissa. Eli numerisesti annetaan silloin yleensä pelkkä numeroarvio siitä, kun asiat on kunnossa, mutta puhtaus on sen tyyppinen asia, jossa asiakaskäyttäytyminen ohjaa taas kirjoittamaan erityisesti, jos siinä puhtaudessa on jotain vikaa. Ja sen takia tämä sentiment ratingin puhtaus on aina näissä, kun ollaan tehty erilaisia otantoja, niin on usein aina alempi, eli tässäkin tapauksessa jopa yhden pisteen, eli 7,8. Sitten tunnelmaluokituksesta, sentiment-analyysistä saadaan myös turvallisuusarvio. Tosin siinä on niin muutamia kommentteja, että tämä ei ole merkityksellinen tieto tässä kohdassa, eli Suomessa toisin sanoen turvallisuudesta ei ole tarvetta kirjoittaa, niin voidaan myös ajatella, että se on hyvällä tasolla. Sieltä löytyy sitten hygienia, siihen liittyvä kylpyhuone. Haju nousee usein esille, eli minkälaisia tuoksuja, ja erityisesti tässä on sana odor, eli ne huonot hajut ja siellä toimipisteissä. Ja sitten tosiaan tämä sanitary safety, eli miten se on koettu, se puhtaus siellä, ja tällainen näin puhtausterveys sitten, ja turvallisuus. Kapasiteetit ja verkostot on hyvä hyödyntää olemassa olevia tietoja, osallistua aktiivisesti niihin alueen toimintoihin, hakea niitä yhteistyökumppaneita siellä, ja se on myös näitä kansainvälistymiskriteerejä. Saatavuus ja ostettavuus, mä palaan tähän tuossa kanavien kohdalla vielä vähän tarkemmin, mutta jos haluaa sinne kansainvälisille markkinoille mennä, on oltava siellä kanavissa oikealla kielellä vielä esillä. Eli kohdemarkkinasta riippuen, niin kielivalinnaksi ei välttämättä riitä enää pelkkä englanti. Autenttisuus ja vetovoimaisuus, ja tosiaan nyt noista ihan kaikista ei ollut yksityiskohtaisesti, että mikä teki siitä sen kokemuksen niin hyväksi, mutta useimmiten näistä on tullut aina esille se, että se on nimenomaan se autenttisuus, joka on se, mikä siellä vetoaa, ja siihen on hyvä panostaa. Sen lisäksi riippuen, mitä tuotteita tarjoatte, siellä on hyvät teemaoppaat, tuotesuositukset löytyy sieltä Visit Finlandin sivuilla erilaisille tuotteille. Ja sitten liiketoiminnan tavoitteellisuudesta. Tuossa on nyt esillä meidän kannattavuus tällä alalla yleisesti ottaen Tilastokeskuksen toimialaraportin mukaan ei ole kovinkaan kummonen edes ennen pandemiaa. Ja nyt sitten on vielä haasteita palautua sieltä myös sinne käyttökateen osalta. Mutta on toimittava ammattimaisesti ja kannattavasti, tunnettava kaikki alasäätelevät lait ja sitten se, että liiketoimintasuunnitelmaan on määritelty se kansainvälistymisstrategia sekä sille oma budjettinsa, niin sitten täyttää nämä kansainvälistymiskriteerit. Mut nyt alettiin puhumaan jo asiakkaista hiukan, eli kansainvälisyydestä.
yleisesti ottaen tällä hetkellä tosiaan Euroopassa kansainvälisten turistien saapumiset ovat niin kuin lähestymässä tätä 2019 keltaista trendiä. Hiukan ollaan vielä perässä sieltä 2019 tasosta, mutta ainakin suunta on oikea ja se trendi ei sinänsä, kysynnän trendi ei ole sinänsä muuttunut mihinkään sieltä aikaisemmista vuosista. Toivottavasti teillä on tiedossa, mutta jos ei ole, niin majoitustilastojen pohjalta löytyy tämä tilastokeskus kerää ja muun muassa Visitori-palvelusta näette oman alueenne osuudet kotimaisten ja kansainvälisten asiakkaiden osalta ja siellä vielä ihan maakohtaisesti, eli mistä näihin rekisteröityneihin majoituskohteisiin on tullut asiakkaita ja kuinka monta vuorokautta he ovat yöpyneet. Valitettavasti meillä tällä hetkellä Suomessa ei oikein ole muuta matkailutietoa kuin lentotiedot, eli lentokenttien saapuneet ja sitten nämä majoitustiedot, eli muista aloista ei ole esittää minkäännäköistä jatkuvaa seurantaa vielä toistaiseksi, mutta varmasti tulevina vuosina sitäkin kehitetään. Kotimaisista matkailijoista niin suosittelen, että tutustutte tarkemmin tähän kotimaan matkailun nykytila- ja potentiaaliselvitykseen kohderyhmistä, eli siellä on tehty nämä kohderyhmät tai luotu tällaiset matkailijatyypit, jotka oli niitä, jotka niistä tutkimuksen pohjalta nousi. Eli kaupunkilomailijat, kyläilijät ja mökkeilijät, aktiivilomailijat, nautiskelijat, kulttuurista ja luonnosta nauttivat. Tässä on esimerkkinä kaupunkilomailijoiden tällainen yhteenveto, mutta niistä joka ikisestä kohderyhmästä löytyy tai matkailijatyypistä löytyy oma tällainen tarkempi analyysinsä. Mutta yksi, mikä siellä on noussut, niin olipa se tulotaso, mikä tässä on tuonne 35 000 saakka vuodessa, niin miksi ei matkusteta kotimaasta, niin aina oli maininta, ei ole rahaa, liian kallis. Ja nyt jos mietitään, mennään takaisin siihen value-arvioon siellä asiakaspalautteissa, niin kotimaan matkailijoidenkin osalta siinä on vielä parannettavaa, että saadaan se odotettu palveluodotus vastaamaan sitä asiakkaiden odotustilaa. No, usein puhutaan siitä, että lähdetään kehittämään tuotteita kansainvälisille asiakkaille, vaikka on olemassa tuote jo kotimaisille asiakkaille. Sitä ei ehkä kannata ottaa niin hirvittävän vakavasti, eli usein ne segmentit tai matkailijatyypit, Visit Finlandilla tehty motiveihin perustuva segmentointi, niin sieltä löytyy myös muun muassa citybreikkaajat. Eli näiltä löytyy hyvin samanlaisia arvoja, odotuksia ja sitten muutamissa yksityiskohdissa tarvitaan sitten eroa ja riippuen, että minkälaisia sopimuksia tai segmenttejä haetaan sieltä ulkomailta, niin myös ehkä tapaan tehdä sitten sitä myyntiä ja markkinointia, niin sieltä puolelta sitten tulee ne suuremmat erot. Mutta sitä tuotetta ei välttämättä kaikkien toimialojen osalta tarvitse niin paljon muokata, vaan sen takia, että lähdetään kansainvälisille markkinoille, vaan ne on osittain yhteneväisetkin. Mutta saman kuin sieltä TEMin selvityksestä yksityiskohtaisia tietoja jokaisesta asiakkaasta, niin Visit Finlandin materiaalista löytyy sitten tarkemmat tiedot näistä segmenteistä. Ja nyt kesällä julkistettu Visit Finlandin strategia vuoteen 2025 saakka on myös fokusoitu nämä markkina-alueet uusiksi, johtuen tietysti tästä maailman tilanteesta. Eli tällä hetkellä fokusmarkkinat ovat Saksa, Iso-Britannia ja Ruotsi. Ja kansainvälisille markkinoille ehdottomasti hyvä lähteä yhteistyössä alueen ja sitten Visit Finlandin kanssa, ainakin jos on pienempi yritys, koska ne ponnistukset tavoitella markkinoita niin on aika kovat yksittäiselle yritykselle. Nopeana mainintana näistä markkinoista on nyt just käynnissä markkinakatsauswebinaarit, ja mikä markkina-alue teitä se kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa osallistua, tai sitten sieltä seminaarien satoa, niin löytyy myös nämä tallenteet näistä markkina-alueiden tilanteesta tällä hetkellä. Siellä on eilen ollut itse asiassa just UK ja USA markkinoista katsaus. No, mitä muuta tietoa me saadaan sitten kotimaisista ja kansainvälisistä asiakkaista? Asiakaspalautteen tiedolla myös nähdään, että mistä maista asiakkaat jättävät näitä palautteita. Siellä hyvin samansuuntaisia lukuja, eli muun muassa Suomi korostuu vielä tai edelleenkin, ja meillä on muutenkin kotimaan matkailijat on se suurin ryhmä. Mutta nyt jos katsotaan vuoden alusta, niin Saksa on suurin näistä
kansainvälisistä asiakasryhmistä, sen jälkeen UK tai United Kingdom, Ranska, Italia ja Venäjä näkyy myös näistä palautteissa. Eli näistä maista on jätetty eniten palautteita näihin julkisiin kanaviin. Ja täältä palvelusta näkyy sit myös, että minkälaisia arvioita sieltä jätetään. Että vähän vaihdelleen suomalaiset 8,5, saksalaiset 8,4, englannista tulevat 8,8. Ranskalaiset ovat vähän kriittisempiä, 7,9. Palvelu näyttää myös, eli tämä Reputation Monitor näyttää myös, että silloin kun asiakkaat ovat jättäneet palautteen sellaiseen kanavaan, johon on mahdollista kertoa, että matkustivatko he pariskuntana tai perheenä, niin nähdään myös, että onko siinä eroa, minkälaisella kokoonpanolla ollaan oltu liikkeellä. Ja tässä koko Suomen tilastossa, kun matkustetaan ystävien kanssa, niin se on saanut kaikkein korkeimman arvion 8,9. Sen lisäksi mainittiin siitä se value, niin se ei tarkoita, että se value on kaikilla kehno. Eli tärkeää ymmärtää, että noi kootut tilastot koko Suomen osalta niin koostuu sieltä jokaisen yrityksen, joka sinne on valittu, niiden tiedoista. Eli vaikka sanotaan, että value on 7,8 tai se on 8,3 siellä hyvää keskitasoa, niin meillä on paljon, erittäin paljon toimijoita, kuten tämä merikeskus Vellamo Kotkassa. Täällä on value, se on tosi mainittu vain 10 kertaa, mutta siellä on saatu täydet 10 pistettä. Eli erityisesti katsoa sitä yrityskohtaista tietoa, niitä omia arvioita, eikä välttämättä siinä arvossa, arvon luomisessa ei ole ongelmaa juuri yhden yksittäisen tai oman yrityksen kohdalla, vaan ehkä aluetoimijoille enemmän työkalu siinä mielessä, että hahmotetaan, minkälaista tukea yritykset kaipaa siellä joko tuotekehitykseen tai sitten nimenomaan tässä vaikka arvon luomiseen. Tai se, että onko siellä vaikka tietyissä asiakasryhmissä vielä parannettavaa. Asiakastuntemuksessa ei pelkästään nämä ulkoiset tietolähteet, mutta erityisesti ne teidän omat raportit ja seurannat. Ja siellä mielellään päivätasolla mahdollisuus seurata, onko asiakkaat kotimaisia vai ulkomaalaisia, mistä maista ne tulee, jos ne on kansainvälisiä asiakkaita, minkä vuoksi te asiakkaat on siellä, ne ryhmäasiakkaita työmatkalla, vapaa-ajalla, pakettimatkalla. Ja tähän seurantaan toki vaikuttaa teidän käytössä olevat järjestelmät. Miten tehokas teidän tällainen CRM-järjestelmä on, asiakasseurantajärjestelmä, varausjärjestelmät, kassajärjestelmät ja muuta, ja hyödyntää sitä tietoa, mitä niistä saadaan. Kaiken kaikkiaan sen asiakkuuksien hallinta. Aika monella on niin, että vaan markkinoidaan jonkin verran, ja sitten avataan ovet ja toivotaan, että joku tulee sisälle, mutta tässä on aika hyvä lähteä rakentamaan sitä tiedon pohjalta ja valita ne omat asiakkaat, joihin panostetaan. No, asiakkaista seuraava askel on, että tunnetaan ne kanavat, ja kanavat sisältää myynti, markkinointi ja jakelukanavat. Jos tulee jotain huomiota tai kysyttävää, niin laittakaa ihmeessä sinne chattiin. Nyt palataan tähän asiakaspolkuun, mutta ehkä nyt tällaisesta sieltä asiakkaan näkökulmasta, eli se haaveilu ja inspiraatio, missä kanavissa halutaan näkyä, missä kanavissa näytään, vaikka ei haluttaisi, eli nämä blokkarit muun muassa saattaa kirjoittaa teistä, tai sitten näihin palautekanaviin saatetaan jättää palautetta, halusitte sitä tai ette. Missä kunnossa teidän asiakkaan suunnitteluvaiheen kanavat ovat, miten hyvin se ostopolku toimii, onko teillä oma verkkovarausjärjestelmä, onko siellä mahdollista ostaa se palvelu suoraan teidän omilla sivuilla, vai onko se hoidettu kumppaneiden kautta tai alustan tarjoajien kautta. Ja sen jälkeen, minkälaisia suositteluja teidän palvelusta tulee, kun siellä on se kokemusvaihe välissä, ja myös miten te hallinnoitte sitä asiakasuskollisuutta. Onko siellä mahdollisesti jonkunnäköistä uutiskirjettä tai jopa kanta-asiakasohjelmaa käytössä. Ja kuten mainitsin, niin näissä eri kanavilla, ja jälleen kerran viittaan tuonne Visit Finlandin sivuille, sieltä löytyy näistä pääkohdemarkkinoista useimmista erittäin paljon hyvää tietoa, johon kannattaa tutustua. Osa tiedosta on jo muutaman vuoden takaa, mutta sieltä kuitenkin näkee niitä viitteitä, että mitä kanavia esimerkiksi Saksassa City Breakerit käyttävät. Ja jos haluatte sitä asiakassegmenttiä tavoitella, niin silloin on hyvä ymmärtää, että mitä kanavia he käyttävät sitten. Me saadaan myös My Reputationin kautta tietoa
sieltä, että mihin kanaviin asiakaspalautetta jätetään. Tässä nyt esimerkkinä ensimmäinen vasemmalla on Saksan markkinat, ja siellä on 33% asiakkaista matkustaa pariskuntina majoitusliikkeisiin, ne, jotka ovat jättäneet majoitusliikkeisiin palautetta, ja 28%, vajaa 30% matkustaa yksin, ja sitten perheen kanssa reilu 20%. Palautteet on lähes yksinomaan Booking.comissa, jonkin verran TripAdvisorissa. Jos katsotaan vastaavaa Ruotsin markkinoille, se on tämä keskimmäinen kaavio tässä ylempänä. Siellä myös reilu 30% matkustaa pariskuntana, mutta erona Saksaan, niin seuraavaksi suurin ryhmä on perheen kanssa matkustavat, eli lähes 30%, ja sitten nämä yksin matkustavat on sitten kolmantena reilu 20 tai vajaa 25%. Palautteet siellä myös majoituskohteisiin jätetään enimmäkseen Bookingin kautta, 4% TripAdvisoriin. Sitten me katsottiin Kymenlaakson tilannetta, ja siellä se jakauma onkin vähän erilainen. Siellä näkyy, että siellä on kaiken kaikkiaan 37% pariskuntia, sitten seuraava ryhmä on perheet ja kolmantena yksinmatkustajat. Majoituskohteissa palautetta jätettiin Booking.comiin, Googleen ja sitten Hotels.comiin. Ja tässä on itse asiassa kaikki palvelut sitten. Vastaavasti taas, että matkailukokemukset, matkailukohteet. Täällä pariskunnat on jättäneet Saksasta eniten palautteita. Myös pariskunnat Ruotsista jättäneet palautteita ja sitten perheet. Ja myös tämä Kymenlaakson tilanne, niin siellä oli 100% pariskunnat jättäneet, mutta myös arviomäärä on huomattavasti pienempi kuin tuossa koko Suomen osuudessa. Mutta jos edellisessä, kun puhuttiin majoituksista, ja se kanava oli Booking.com, niin täällä on TripAdvisor 96% ja Yelp nousee tuolla Saksan markkinoilla hiukan. Ja Ruotsissa taas 100% tällaiset matkailukohteet ja ohjelmapalvelut, niin jätetty TripAdvisoriin ne kommentit. Ja ravintoloissa Kymenlaaksosta ei ollut riittävästi tietoa. Jälleen kerran molemmilla puolilla niin on noussut pariskuntana matkailevat Ruotsissa, toisena ryhmänä businessmatkaajat. TripAdvisoriin ravintolapalautteet 100% ja sitten tuolla Saksassa niin Yelpiin 7% näistä ravintolapalautteista ja TripAdvisoriin sitten loput. Et ne on ne suurimmat kanavat siellä. Mutta tällaisia yleisiä kanavia on varmasti teille tuttuja, eli hyvä olla mukana, erityisesti kun lähtee sinne KV-puolelle, niin Visit Finlandin näissä tarjoamissa mahdollisuuksissa, kuten DataHubissa, ja sitten riippuen teidän alueesta, niin selvittää, minkälaisia mahdollisuuksia siellä alueella on. Mutta missään nimessä ei tule unohtaa niitä omia kanavia, eli vaikka olisi mukana näissä, niin se on yksi pieni segmentti, josta asiakkaita voi tulla, mutta siitä huolimatta täytyy se oma markkinointi, oma kanavahallinta ja oma myynti hallita sitten myös. Ja kanavissa toki huomioida sitten myös nämä kanavakustannukset. Sitten seuraa kysymys, että milloin olet viimeksi testannut, että kaikki linkit toimii. Nämä on ihan aitoja esimerkkejä. Eli nyt nämä kaksi palvelua ei liity toisiinsa, mutta kun tulee näitä testattua, aika usein tulee vastaan, että this site can't be reached. Eli huolehtikaa ja käykää säännöllisesti testaamassa, että toimii. Tähän digitaalisuuteen niin löytyy jälleen kerran muun muassa Visit Finlandilta apua, ja teillä oli muistaakseni tässä teidän ohjelmassakin tätä mukana, mutta esimerkiksi Visit Finlandin digiloikan ABC, joka löytyy myös sieltä verkosta, niin voi käydä ihan itsenäisesti läpi tai sitten hakea siihen alueelta, kysellä, että onko tulossa digitaalisuuden valmennusta erikseen, jos ei tässä ohjelmassa teillä tule nyt riittävästi. Kun tunnetaan se alueen tarjonta, kysyntä, tiedetään, mitkä asiakkaat ollaan valittu, minkälaisia tuotteita myydään, minkälaisten tuotteiden kanssa kilpaillaan, missä kanavissa näytään, niin voidaan lähteä ennakoimaan ja ennustamaan. Tässä on ehkä ensin tämä vähän suurempi kuva, eli jos puhutaan ennakoinnista, niin muutoksen nopeus on vaan kasvanut. Ollaan hyvin epävarmassa maailmantilanteessa, vielä epävarmemmassa kuin tuossa muutama vuosi sitten. Ja asiat on edelleen aika kompleksisia, ja sen takia nyt tässäkin käydään kauhealla vauhdilla suuri määrä tietoja läpi, jotka vaikuttaa siihen ennakointiin.
Ja myös se, että monesti on tällaista epämääräisyyttä ja asiat on ehkä ristiriitaisiakin. Mutta näihin ehdottomasti kannattaa varata aikaa ja käydä vähintään kerran vuodessa läpi, että missä maailmantilanteessa mennään ja mihin se teidän yritys siellä tai teidän organisaatio siellä kohdistuu. Tuossa jokin aika sitten Visit Finland toteutti näitä matkailija 2030 skenaarioita. Tässä on nyt yksi esimerkki, eli mitä ovat ne tulevaisuuden matkailijat. Ja siellä oli tällaisia ryhmätöissä niin erilaisia näkemyksiä. Niihinkin suosittelen tutustumaan, jos niistä löytää itselleen sopivaa suuntaa sinne tulevaan tuotekehitykseen. Mutta sitten ennakointimenetelmiä tai ennustemenetelmiä, niin erityisen tärkeää olisi pitää silmällä, että minkälaisia odotuksia teillä on sinne tulevaisuuteen ja miten nämä, mitä nyt olen tähän mennessä käynyt läpi, markkinamuutokset vaikuttaa siihen, esimerkiksi minkälaista tammikuuta odotetaan tai minkälainen on ensi vuoden kesäkuu. Ja ehkä ajatuksena enemmän sellainen rullaava ennuste, eli nyt tehdään lokakuussa arvio vaikka koko ensi vuodesta, mutta heti kun tulee uutta tietoa esille, niin sitä muokataan ja tehdään toimenpiteet siihen. Tai jos teillä on palvelu, jota voi varata etukäteen ja on vaikka ryhmä tulossa tai joku tällainen suurempi tapahtuma ja se peruntuukin, niin minkälaisia toimenpiteitä tehdään siinä vaiheessa, kun tulee se muutos sinne. Ja tämä auttaa siinä, että on tehty sellainen vuosisuunnitelma ja sitä kautta reagoidaan vain niihin asioihin, jotka merkittävästi tuo muutosta siihen, mitä odotetaan, ja muuten voidaan keskittyä siihen päivittäisten rutiinien päivittäiseen asiakaspalveluun. Vielä viimeisillä minuuteilla nopeasti hinnasta. Eli jotta me saadaan sitä ansaintalogiikkaa sieltä, meidän täytyy tietysti olla hinnat oikein. Mutta sitten onkin hyvä kysymys, mikä on se oikea hinta? Tässä on nyt esimerkkinä iglu-majoitusta tai sitten karavaan-majoitusta. Eli jälleen kerran palataan siihen, että tämä on kaikki sieltä yrityskohtaista tekemistä, yrityksen lähtökohdista, yrityksen tuotteista, konseptista lähtöisin. Tai mikä on ohjelmapalvelun oikea hinta? Onko se 15 euroa fatbike-vuokrauksesta vai sitten 200 kruunua talvijoukasta joen varrella? Tai jos mennään putiikkihotelleihin, onko se 139 euroa vai onko se sitten Campin Mannerheim Suite, joka on tuolla 4,000 euron hinnassa. Ja jälleen kerran palataan digitaalisuuteen, eli hinnalla ei ole mitään merkitystä, jos teitä ei voi tavoittaa digitaalisesti tai eri kanavista, tai sitten asiakas ei yksinkertaisesti vaan löydä teitä. Hinnoittelussa muistettava, mikä on teidän konsepti, brändi, mitä palvelun tasoa te haluatte tuottaa ja yleisesti mikä se palvelu ja tuote on. Tiedetään mitä tarjotaan ja tiedetään kenelle tarjotaan, eli ollaan valittu ne asiakkaat siellä. Ja silloin päästään tekemään sitä hinnoitteluarkkitehtuuria, valitsemaan eri ajankohdille eri asiakassegmentit. Tässä on nyt tuotu muutamia esimerkkejä näistä erilaisista hinnoittelutavoista. Ja jälleen tässäkin niin jokainen yritys hyvä valita se omaan toimintaan ja omille asiakassegmenteille sopivat hinnoittelutavat. Ja niitä voi yhdistää, kokeilla jotakin, jos ei se toimi, unohtaa se, kokeilla jotakin muuta. Hinnoittelusta erikseen sitten ihan omat valmennukset olemassa. Mutta yksi, mikä hyvä aina muistaa hinnoittelussa, on kysynnän hintajousto. Eli mitä edullisempi hinta, niin silloin kysyntäkin usein kasvaa ja se volyymi kasvaa siellä. Ja mitä eksklusiivisempi, korkeampi hintaisempi tuote, sitä vähemmän silloin kysyntää. Eli myös tätä pohtia niistä asiakkaiden maksukyvyssä, mitä asiakkaita kannattaa lähteä tavoittelemaan. Ja oikea hinta on silloin, kun optimoidaan se kysyntä ja hinta. Sillä voidaan jopa määritellä sitä kysyntää, rajoittaa sitä kysyntää. Eli poimitaan niin sanotusti sieltä vain ne asiakkaat, jotka ovat maksukykyisiä ja annetaan loppujen asiakkaiden mennä muille toimijoille. Hyvä hahmottaa, mikä on se markkinaosuus ja kasvutavoitteet, teidän asiakasta tyytyväisyys ja miten se vaikuttaa siihen tuleviin ostopäätöksiin, työntekijöiden tyytyväisyys, eli iloiset ja tyytyväiset työntekijät yleensä tarjoaa hyvää palvelua, joka sitten taas tuo lisää tyytyväisiä asiakkaita. Ja sitten tämä tuottavuus siinä yhdistävänä. Eli miten luodaan arvoa? Ensinnäkään niin mitään ei saa eleistä mitata, tai ainakaan sitä ei voida parantaa, ellei
ole tiedossa, mitä halutaan parantaa ja mihin suuntaan mennään? Usein vastaus on, että tiedetään omat luvut. Eli tiedetään, että ollaan vaikka budjetista tai vuosisuunnitelmasta edellä parannettu myyntiä edelliseen vuoteen vaikka 15%. Ja voidaan taputella selkään, avata vaikka vähän kuplivaa siellä ja onnitella, että miten meillä menee hyvin. Mutta jos siellä markkina-alueella onkin saman aikaan ollut kasvua 25%, toisin sanoen silloin yritys on jäänyt siitä markkina-alueen, markkinan kasvusta 10% jälkeen. Tai sitten vastaavasti, ei kannata olla liian surussaan, jos myynnit laskee, jos markkinatilanne on menossa alaspäin. Toki siellä täytyy tehdä toiminnan suunnan korjauksia. Eli mitä tehdään, jos liikevaihto laskee 10% tai 15%, ja samaan aikaan huomioida, että itse asiassa tilanne ei olekaan niin paha, jos se markkina-alue onkin laskenut 25%. Eli sen takia on hyvä pitää silmällä sitä markkinaa. Sitä voi tehdä niin, että seuraa niihin tilastokeskuksen lukuihin, tai sitten tässä päiväseurannassa niin on valmiit analysointityökalut, joissa sitten näkyy yrityksen omat tiedot päiväkohtaisesti. Nämä on nyt pieniä ruutuja, jos riippuen millä ruudulla olette siellä toisessa päässä, tummansinisellä, ja sitten on punaisella, näkyy se markkina-alueen vertailu. Ja erottuu heti, että menenkö minä viikonpäivinä heikommin, mikä on muutos edellisestä vuodesta. Esimerkiksi täällä on menty alaspäin ja markkina-alue on kasvanut saman aikaan. Tai sitten tässä oikeanpuoleisessa esimerkissä on toimipiste on kasvanut, mutta sitten markkina-alue onkin laskenut saman aikaan. Eli täällä on tehty onnistuneita päätöksiä, joilla on saatu sitä kilpailukykyä, markkinaosuutta kasvatettu. Mutta täälläkin on vielä jotakin korjattavaa, eli tällä yksiköllä, täällä kun menee viikonpäivät maanantaista sunnuntaihin, niin tipahdetaan viikolla. Viikolla ollaan täällä punaisen viivan yläpuolella, mutta viikonloppuna perjantaina lauantaina vielä alle. Ja minkälaisiin toimenpiteisiin, markkinointiin, myyntiin, tuoteparannukseen tämä tieto johtaa. Tämä ilmeisesti saadaan teille jakoon, niin voitte hyödyntää tällaista lomaketta ja käydä niitä omia tuotteita ja omaa yritystä läpi ja pohtia niitä, näitä kohtia, minkälaista kehittämistä siellä kaivataan, mikä on teidän digitalisaation aste, minkälaista sidosryhmää teillä on ja näin edespäin. Mutta mä päätän tähän, pahoittelut meni muutama minuutti yli. Näitä tietoja kun yhdistää, niin sieltä löytyy ensinnäkin ne yrityskohtaiset, organisaatiokohtaiset kehittämiskohteet, ja voidaan keskittyä niihin tärkeisiin asioihin, jotka vie sitä liiketoimintaa eteenpäin, ja pitää huoli siitä, että ne asiat, jotka on kunnossa, niin jatketaan niiden huolehtimista siten, että ne pysyvät jatkossakin hyvässä kunnossa. Kiitos kaikille.